Miten ansiopäivärahahakemus etenee työttömyyskassassa? Susanna on jäänyt työttömäksi ja hakee ansiopäivärahaa. Kysymyksiä tulvii hänen mieleensä. Osaanko täyttää hakemuksen oikein? Mitä jos unohdan siitä jotain? Milloin saan rahat tilille? Onneksi Susanna on palvelualojen työttömyyskassan jäsen. Kassan nettisivut auttavat yleisissä kysymyksissä ja verkkopalvelu ohjaa hakemuksen täyttämisessä. Jos Susannalle jää kysyttävää, hän voi olla yhteydessä kassaan puhelimitse tai verkkoviestillä. Kun Susanna on lähettänyt päivärahahakemuksen, sen matka työttömyyskassassa alkaa. Hakemuksen odottaessa käsittelyvuoroaan automaattinen esikäsittely ilmoittaa mahdollisista puuttuvista liitteistä. Susanna ehtii täydentää hakemustaan ennen kuin se siirtyy etuuskäsittelijän työpöydälle. Kyseessä on Susannan ensimmäinen hakemus, joten etuuskäsittelijä varmistaa oikeuden ansiopäivärahaan ja laskee päivärahan suuruuden. Jos käsittelijä tarvitsee lisätietoja, hän ottaa yhteyttä Susannaan. Kun hakemus on käsitelty, Susanna saa ansiopäivärahapäätöksen. Tämän jälkeen etuus näkyy tilillä muutamassa päivässä. Jos työttömyys jatkuu, Susanna lähettää kuukauden välein uuden hakemuksen. Jatkohakemukset käsitellään nopeammin, sillä esiselvitykset on jo tehty. Susanna on helpottunut. Asiointi kassan kanssa oli sujuvaa ja tukea oli tarjolla joka vaiheessa. Meille palvelualojen työttömyyskassassa onkin tärkeää, että Susanna ja kaikki muut jäsenemme voivat asiointinsa aikana pysyä luottavaisin mielin ja kokea olevansa hyvissä käsissä.